Löysin. Mä en. Nyt mä lakaan. Ai täältä. Ei kun tuolla. En mä löytä, kun mä löysin väärän. Minkä sä löysit? Mä löysin 2-3. Samanlainen pelottava örkki. No. Ja niin jäivät tontut odottamaan yhdessä jouluaattoa ja valtavaa lahjasaanista, joka nyt oli. Hyvää huomenta. Ja tervetuloa uuteen videoon. Tänään on keskiviikko. Ja kello on itse asiassa vasta 9 aamulla. Me ollaan lähdössä tänään Porvooseen, Porvoon joulutorille, ei ole myös kouluun. On Porvoon joulutorille Mimmien kanssa ja sikakiva mennä. Ja mä nyt tässä pohdin, että jätänkö mä tukan auki vai laitaks mä sen kiinni. Mä tekis meidän pitää auki. Tää on vielä tämmösen hyvänlainen. Mä otan kuivasamppaa tästä maailmaa. Paras kuivasamppaa mitä on. Mjukin Refresh Dry Shampoo. Tää on vaan paras. Mulla on tukanpesupäivä tänään. Ekan kerran pesen hiukset sitten kampaajan. Kampaaja oli siis perjantaina, niin on tässä ihan hyvä pesuväli kanssa. Näyttää freesiltä vielä. Me mennään tästä Essille eka. Ja Essin autolla mennään, niin sikakiva. Mulla lähtee varmaan 5 minuutin päästä ratikka, mutta se nyt ei ole mitään uutta. Mutta tervetuloa mukaan päivään. Okei, Essi on onneksi vähän myöhässä aikataulusta, niin mä kerkeen hoitaa tiskejä hetken aikaa. Oh, 2 minuuttia meni. Yksi kaami mukaan totta kai. Niin herää vähän niinku tähän päivään. Lumimyrskystä selvitty. Nyt otetaan, että muut tulee tänne ja sit lähdetään Porvooseen. Ihan kiva. Älä välitä lunasta. En välitä, moi! Moi rakkaat ja Varmaan. Onko? On. Ja mä kuvaan. Ihanan näköinen. Siis tää on vissiin mozzarellaa. Joo. Ja oh my god. Inspiroivia tarroja. Kyllä, mä haluan tän. Joo. Cat ei persona. Kauneus on katoavaa, mutta yritetään nyt saatanasti. Tuu meidän kanssa viettää päivä Porvoossa.
oltiin Mimmien kanssa sovittu, että mennään tänään fiilistelemään vähän jouluista Porvoota. Ihan parasta. Kaikilla oli hirveä nälkä jo heti kun päästiin paikalle, niin käytiin syömässä vähän burgeria. Oli superhyvää. Tässä me kierreltiin vähän tällaisia pikkuputiikkeja. Nämä on mun ihan lempiasia Porvoossa. Nämä on jotenkin niin sympaattisia ja täältä löytyy kaikkea ihanaa. Mä muun muassa hypistelin näitä kahvisiirappeja ja päädyin tuossa tommoseen pakettiin. Sitten kerättiin vähän lisää kauppoja. Sitten me lähdettiin kipittää joulutorille päin ja siis tää oli ihan siis sikasöpö. Tai jotenkin niin sellainen sympaattinen pieni tori. Sitten käytiin vielä yhdessä Katson suosittelemassa kaupassa. Oli supersöpö. Ja sitten alkoi olla kello niin paljon, että piti lähteä kotiin. Kiitos kun katsoit. Ottaa parit kuvat. Joo. Yeah. Kyllä mä kuulkaa sanon, että oli aika jännät paikat tänään kameroiden kanssa tuolla Porvoossa. Siis otettiin näitä kuvia, tai siis Essi otti musta muutamat tämmöset. No mutta parit tämmöset söpöt joulukuvat. Ja siinä ajalla, kun otettiin nuo kuvat, niin mulla tippui puhelinhankeen, mulla tippui blogikamerahankeen ja oli vähän niinku jännän äärellä siinä, että mitäs nytte. Mutta onneksi ei kumpikaan hajonnut, mutta Essi oli ihana, kun Essi toi mut niinku ihan kotiin asti ja mä nousin siitä autosta, kipitin kotiovelle ja sit mä tajusin, että ei hitto, mulla ei ole mun puhelinta, että se on varmaan autossa vielä. Ja siis se ei ollut autossa ja Essi oli sellainen, kato, että se ei tippunut hankeen. Mä olin vaan, että ei ole totta, koska tuossa on semmonen pieni parkkis, mihin Essi jätti mut. Ja siis mä pelkäsin, kun siinä oli käynyt niinku autoja oli ajanut pois sieltä, että nyt ihan varmasti joku auto on ajanut sen päältä ja se on ihan saleen rikki. Mut se oli hangessa, mutta kukaan ei ollut ajanut sen päältä ja kaikki oli hyvin ja se on ehjä. Mut ihan oikeesti ihan hirveä sähläyspäivä niin kun laitteiden kanssa. En ymmärrä, mutta selvittiin onneksi säikähdyksellä. Tietysti sen fiiliksen, kun teillä on niin likainen ja ällöfiilis. Mä ihan hirveässä stressiitkuissa äsken revin mun ihoa ja siis mun paita on ihan sairaan likainen. Mä en tiedä, tippuuks mulla jotain suklaat vai mikä homma. Jotenkin muutenkin semmonen tosi vaikea fiilis tällä hetkellä. Mulla on jotenkin niinku työstressiä ja vikoi niinku duunijuttuja ennen joulua, niin jotenkin tuntuu, että en tiedä, menee vähän päivissä sekaisin ja on muutenkin paljon hommaa. Niin mä ajattelin, että mä hyppään nyt suihkuun, otan oikein pitkän semmosen kuuman suihkuun, pesen hiukset. Koska tällä viikolla on oikeasti vielä paljon hommaa ja mä haluan nyt hetken niinku rentoutua. Me syötiin tortilloja äsken. Jassa lähti kattoo yhtä futispeliä kavereiden kanssa, niin nyt mä oon niinku illan itsekseni täällä. Ja mä yritän niinku ottaa vähän happea, ottaa omaa aikaa, itkeä jos siltä tuntuu. Ja olla vaan vähän niinku sen. Nyt mä menen suihkuun. Meidän kanssa viettää päivä Porvoossa. Me oltiin Mimmien kanssa sovittu, että mennään tänään fiilistelemään vähän jouluista Porvoota. Oi vitsi, helpotti olo. Niinku 100% helpotti. Mä lupaan oikeesti, suihku auttaa kaikkeen. Vesi auttaa kaikkeen. Siis se oikeesti auttaa kaikkeen. Olisi ollut niin hirveä niinku päänsärky, lihassärky ja muutenkin semmonen niinku olo kehossa. Mä lupaan, suihku pelastaa aina. Oikeesti mä oon vaan siis about puoli tuntia löhännyt siis sängyllä. Kuunnellut suomalaisia itkubiisejä. Mulla on sekin tänään vähän semmonen fiilis, että on vähän niinku in my feels. Hyvällä tavalla, mut vähän silleen niinku tosi jotenkin tunteellinen ilta ollut. Mä oon siis itkenyt tosi paljon, mut on niinku muutenkin semmonen ehkä maadottunut fiilis, niin musta tuntuu, että mä oon jotenkin tosi herkillä.
joka on siis niinku hyvä asia tässä tapauksessa. Oikeesti siis mä just laitoin itse ruskettavaa ja nyt mä oon taas aivan vitivalkoinen. No mutta sehän ei haittaa, ei haittaa. Mulla on huomenna yksi ihana tapahtuma. Ja mä odotan sitä ihan sikapaljon, mutta mua jännittää se aika paljon, koska se on aika iso tapahtuma. Niin vähän jäskettää. Mutta odotan kyllä innolla samalla. Mä täysin muuta, että mä en näyttänyt minun ostin sieltä Porvoosta. Mä julkaisin ennen suihkua yhden TikTokin ja yhden Reelsin. Molemmat siis periaatteessa sama video, mutta julkaisin vain eri alustoille sen. Mä voisin näyttää. Sitten sulla on tän kans pois. Hiukset saa vähän ilmakuivua. Mä en oikeastaan niinku lähtenyt etsimään edes mitään, mutta yhdestä liikkeestä löytyi tämmönen ihana kahvisiirappisetti. Tämmönen. Varmasti näitte jossain klipissä, mutta tää oli mun mielestä niin ihana. Ja siis aluksi mä ostin tän niinku itselleni, mutta sit mitä enemmän mä kannoin tätä mun mukana, niin mulla tuli jotenkin mieleen, että mun äiti tykkäisi tästä ihan sikana. Ja olisin voinut ostaa itselleni oman ja äitille oman, mutta enpä nyt. Mulla on siis siirappeja, niin mä en tavallaan tarvii tota. Niin mä ajattelin, että mä annan tän äiskelle joululahjaksi. Ja mä tiedän, että äiti tulee tykkää tästä ihan sikana, koska se tulee aina meille kahville ja on silleen, onko se mitään siirappia? Niin mä tiedän, että äiskä tykkäisi tosta tosi paljon. Mun vähän tekisi mieli, kello on siis ihan 1 000 000, mutta mun tekisi vähän mieli vielä jouluttaa. Ja ehkä paketoida tää jo nyt. Tää video itse asiassa mä kuvaan tän jo niin kuin 13. joulukuuta. Jouluaatto on ensi viikolla, mutta tää video tulee jouluviikolla. Niin mä voin vähän niin kuin vilautella tässä mun joululahjoja, mitä mä aion antaa, koska mä en usko, että kukaan mun perheenjäsenistä kerkeää katsoa tätä videota ennen jouluaattoa. Joten ehkä mä vilautan. Ja jos sä oot nyt äiti, sisko, iskä, get out. Kiitos. Mä annan sulle aikaa. Noniin, hyvä. Mulla tuttuun tapaan pyörii täällä tämän päivän luukku. Ja mä vähän innostuin. Okei, yhden mä vaan paketoin, mutta loput laitoin sitten semmosia lahjakasseihin, mitkä mulla oli valmiina. Niin pari lahjaa nytten paketoin. Niin he on nytten valmiina jouluaattoon. Aika kiva. Ihanaa. Vähän tämmöstä tonttuilua. Huomenta. Mä unohdin päättää tämän videon eilen. Me siis syötiin ja katsottiin temppareita ja vaan chillattiin sen jälkeen, kun mä olin paketoinut lahjoja. Mutta mä vähän innostuin. Laitetaan täällä taas 6 päälle. Näin. Tällaiset paketit pyöräytin. Muutama ihan paketti ja sitten muutama laitoin tolle tommosiin paperikasseihin, mitä meillä oli valmiina. Mutta siinä olisi nytten muutamia lahjoja. Mä tässä niinku havahduin, että siis joulu on oikeasti ensi viikolla. Ja mua niinku surettaa, että mä en oo niinku kerinnyt silleen fiilistelee joulua. Ja oikeasti
vaan tavallaan uppoutua semmoiseen joulutunnelmaan. Meillä nyt oli ihanaa siis tuolla niin Porvoon joulutorilla ja fiilistelee vähän niin jouluista Porvoota. Ja nyt me mennään alkuviikosta tonne Tuomaan markkinoille. Niin se olisi vähän semmoista mulla on joulufiilis, mutta mä en ole niin paljon päässyt nauttia siitä kuin mitä mä olisin halunnut. Mut kyllä aina kun paketoin lahjoja ja kuuntelee joulumusiikkia, nytkin mä katson joulukalenteria, niin kyllä tässä pikkuhiljaa musta tuntuu, että mä en ole vaan antanut ehkä aivoista niin paljon tilaa, mitä mä olisin halunnut antaa. Mä kirjoitin tuossa aamulla yhden puheen. Meillä on huomenna viimeinen esitelmä. Ja se on vikakoulujuttu, mitä meillä on tälle vuodelle. Niin kirjoitin sen. Niin nyt ei tarvitse tavallaan siitäkään murehtia. Mut sit mä olisin vähän joululomalla. Niin nyt musta tuntuu, että on hyvä aika päättää myös tää video tämmöiseen jouluiseen fiilikseen. Ja tää on tosissaan vikavideo, joka tulee ennen jouluaattoa. Niin mä haluan toivottaa sulle ihanaa joulua. Ja mä toivon, että sun jouluaatto ja joulupäivät ja joulupyhät on just sun näköisiä ja sulle mieleisiä. Mutta multa tulee vielä yksi video tämän vuoden puolella, joten mä en vielä sano hyviä uusia vuosia tai mitään, niin palataan siis seuraavassa videossa. Moi moi! Ja hyvää joulua!